Eli lämpimästi kaikille tervetuloa tähän ulkosuomalaisparlamentin seuraavat askeleet, Finnish Expatriate Parliament's Next Steps. Ja järjestäjänä organisator on ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehet, Expatriate Parliament's Deputy Speakers. Nyt käy lävitse sitten tämän illan tämmöistä ohjelmaa ja vähän teknistä puolta, eli tilaisuuden vetäjänä toimin minä. Host of the evening is Kari-Henrik Tumelius ja minä olen ulkosuomalaisparlamentin Keski-Euroopan alueen varapuhemies. Tilaisuus tallennetaan ja se on nähtävissä myöhemmin YouTubessa. Chat on käytössä tilaisuuden aikana. Event is recorded and can be seen later on YouTube. Chat is available during the event. Pääkielenä on suomen kieli. We are using the main language Finnish. Ja sitten kun tulee kysymyksiä ja niitä voi esittää siis chattiin ja myös me keskustellaan sitten tämän tilaisuuden lopussa kohdassa 4 ja silloin voidaan tehdä lisäkysymyksiä. Ohjelma eli agenda. 1 ulkosuomalaisparlamentin historia, History of Expatriate Parliament, and Paula Selenius, Suomi-seura ry:n emerita toiminnanjohtaja, CEO emerita of Finland Society. 2 tilannekatsaus ulkosuomalaisparlamentin nykytilanteeseen, Current Situation of Expatriate Parliament, Kari-Henrik Tumelius. 3 ulkosuomalaisparlamentin tuki ry, Friends of Expatriate Parliament, FFEP, Kimmo Sasi, entinen kansanedustaja ja usean kauden ministeri, ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n puheenjohtaja. Former MP and Ministry Chair of Friends of Expatriate Parliament. Ja 4. Keskustelu jatkotoimista ja kysymyksiä. Discussion of further actions and questions. Kari-Henrik Tumelius. No niin, justiin niin. Nyt käyn lävitse tässä tapahtumista, mitkä ovat tapahtuneet ulkosuomalaisparlamentin toiminnan tilanteessa vuosina 2021-2024. Suomi-seura ry on vuosien ajan vähitellen tehnyt sääntömuutoksen, jolla se ilmoittaa omistavansa ulkosuomalaisparlamentin. Suomi-seuralla on ulkosuomalaisparlamentti. Poistanut ulkosuomalaisparlamentin kustannuspaikan budjetista. Käyttänyt ulkosuomalaisparlamentin istuntorahaston omiin tarkoituksiinsa. Poistanut ulkosuomalaisparlamentin toimintasuunnitelmasta. Poistanut ulkosuomalaisparlamentin pidemmän aikavälin strategiasta. Jättänyt puhemiehistön kokoukset pitämättä. Ilmoittanut jättäneensä päätöslauselmien seuraamisen kokonaan. Kieltänyt varapuhemiehiä olemasta yhteydessä Suomi-seurassa muihin kuin toiminnan tai puheenjohtajaan. Jättänyt päivittämättä USB-nettisivut. Rekisteröinyt patentti- ja rekisterihallitukselta ulkosuomalaisparlamentin nimilogon omaksi tavaramerkikseen ja uuden Suomi-seura ry:n puheenjohtajan ilmoitus 3.9.2024
että Suomi-seura ry:n hallitus on päättänyt esittää tulevassa yhdistyksen vuosikokouksessa keväällä 2025 USV:n poistamista yhdistyksen säännöistä. Nyt annan puheenvuoron Paula Seleniukselle. Ja Paula Selenius kertoo meille hieman ulkosuomalaisparlamentin historiasta. Ole hyvä. Kiitos. Siis ulkosuomalaisparlamentin alkusysäys on jo vuodelta 1992, jolloin järjestettiin järjestöjohtajien tapaaminen. Siis Suomi-seurassa tämä järjestettiin. Se oli osana Juuret Suomessa -tapahtumasarjaa, jossa juhlittiin Suomen 75-vuotishistoriaa. Silloin järjestöjohtaja kokoontui Suomi-seuraan. Heitä oli aikamoinen liuta ja huomattiin, että tämä oli todella merkittävä tämä järjestöjohtajien tapaaminen. Heillä oli tärkeää päästä kommunikoimaan yhdessä. Sitten vuonna 1995 Ilkka Christian Björklundilla oli idea ulkosuomalaisparlamentista. Hän ajatteli, että voitaisiin ottaa mallia joko Ranskasta, Italiasta, Itävallasta, joitain maita, joilla ulkokansalaisilla oli jo edustus kyseisessä maassa. Se olisi tarkoittanut, että Suomen olisi pitänyt järjestää äänestys ulkomailla. Työministeriö oli silloin vastuuministeriö ulkosuomalaisista, siis täällä Suomessa. Suomessa on aina nimitetty joku ministeriö vastuuministeriöksi, ja se oli silloin työministeriö. Ja työministeriön edustajat eivät lämmenneet tällä ajatukselle, että järjestettäisiin ulkomailla vaalit. Se olisi ollut kallista ja siihen ei olisi ollut resursseja muutenkaan. Se olisi ollut yhdet vaalit lisää järjestettäväksi Suomen viranomaisilla. Eivät halunneet. Aika ei ehkä ollut silloin vielä kypsä. Mutta sitten mä aloitin vuonna 1996 toiminnanjohtajana ja silloin me tehtiin kysely ulkosuomalaisille, että tarvitaanko tällaista parlamenttia ollenkaan. Ja osa vastaajista vastasi, että kyllä tarvitaan, se on hyvä idea. Osa oli vastaan, sanoi, että meillä on jo Suomi-seura, ei tarvita lisää. Sitten niitä kyllä-vastauksia oli kuitenkin sen verran paljon, että päätettiin yrittää, että katsotaan mitä tapahtuu, jos tällainen perustetaan. Apua tuli Suomi-seuran silloiselta puheenjohtajalta Kalevi Sorsalta. Hän oli siis 4 kertaa ollut pääministerinä, hän oli ollut ulkoministerinä, eduskunnan puhemiehenä. Eli hän oli hyvin vaikutusvaltainen poliitikko silloin. Sitten meillä syntyi ajatus puheenjohtajien tai järjestöjohtajien eduskunnasta, siis jossa kaikki ulkosuomalaisjärjestöt olisi edustettuna ja tekemässä yhdessä päätöksiä. Tämä oli se ajatus. Ja niinpä Suomi-seura sitten kutsui seuraavana vuonna perustavan istunnon kasaan. Siis kukaan ei vielä tiennyt, perustetaanko vai ei. Tämä oli sitten elokuussa. Istunnossa oli mukana 131 järjestöjen siis 131 järjestön edustajaa. Eli heitä oli aikamoinen määrä siinä. Vielä ei tässäkään vaiheessa tiedetty, että perustetaanko vai ei. Siellä oli kaksi valiokuntaa tässä perustamiskokouksessa. Oli sääntövaliokunta ja julkilausumavaliokunta, eli siis nykyinen päätöslauselma valiokunta, ehkä voisi näin sanoa nykyiseltä terminologialla. Ja siinä kokouksessa valittiin myös ensimmäinen puhemiehistö. Oli todellakin niin kuin, me oltiin kaikki kovin jännittyneitä siinä, että mitä tapahtuu. Perustetaanko tämä
vai ei, ulkosuomalaisparlamentti siis. Ja kun sitten oli äänestys, niin selvällä enemmistöllä päätettiin, että perustetaan ulkosuomalaisparlamentti. Ja näin otettiin säännöt, joita sääntövaliokunta oli käsitellyt pari päivää, niin otettiin ne käyttöön ja todellakin puhemiehistö sitten valittiin tässä kokouksessa ja nämä päätöslauselmat hyväksyttiin. Ja tässä istunnossa siis järjestöt itse kirjoittivat säännöt ulkosuomalaisparlamentille ja Suomi-seura lupasi toimia sihteeristönä. Ja näinhän se on tähän asti käynyt ja toimittu näin. Eli Suomi-seura rahoittaa kokonaan ulkosuomalaisparlamentin, on rahoittanut sen toiminnan, istunnot, puhemiesten kokoukset ja lisäksi nämä toimisto on edistänyt päätöslauselmia, koko toimiston henkilökunta, ihan jokainen omalta osaltaan. Ja sitten ihan alusta lähtien tämä ulkosuomalaisparlamentti on saanut hyvän aseman Suomen poliittisessa elämässä. Eli heti jo samana syksynä, kun istunto oli elokuussa, tai perustettiin elokuussa, niin lokakuussa 1997 nämä päätöslauselmat vietiin silloiselle pääministerille Paavo Lipposelle ja keskusteltiin niistä. Ja hän lupasi viedä ja veikin päätöslauselmat niihin ministeriöihin, joiden toimialaan ne kuuluvat. Ja tästä sitten syntyi käytäntö, jonka mukaan kaikki päätöslauselmat meni aina tiedoksi ministeriöille ja niistä ministeriöt lausuivat sitten, mitä lausuivat, mutta Suomi-seura sai myöskin ne lausunnot ja näin me tiedettiin, miten meidän kannattaa edistää näitä päätöslauselmia. Ja jo samana syksynä marraskuussa vuonna 1997, siis puhun vieläkin tästä perustamisvuodesta, puhemiehistö pääsi eduskunnan puhemiehen juttusille. Puhemiehistö jätti heille nämä perustamisasiakirjat ja sitten vähän myöhemmin kahdenkeskisissä keskusteluissa niin Uosukainen kysyi minulta, että uskotko, että se alkaa vielä toimia kunnolla? Ja mä sanoin, että kyllä mä uskon ja mä uskon, että nämä sanat myöskin vakuutti Uosukaisen ja tietysti ulkosuomalaisparlamentin toiminta vakuutti myöhemmin Uosukaisen myöskin omalta osaltaan. No sitten keväällä 1998, tästä ei ollut siis vielä puoli vuotta kulunut perustamisesta, niin Suomi-seura järjesti logokilpailun ja voittajan valitsi puhemiehistö, tuore puhemiehistö. Ja voittajaksi valittiin logo, jonka te äsken näittekin tuossa. Se on ulkosuomalaisen, italian-suomalaisen graafikon Merja Malisen suunnittelema. Ja sitten se otettiin käyttöön ja Merja Malisen kanssa keskusteltiin ja sitä voi käyttää myös eri lailla, niin kuin siinä alkuperäisessä ulkosuomalaisparlamentin nimenä oli sen logon vieressä, mutta sitä saa käyttää myöskin yksin. Meillä oli tämmöisiä neuvotteluja, miten lähdetään ton logon kanssa käyntiin. Sitten ensimmäinen varsinainen istunto, siis perustamisen jälkeen, pidettiin marraskuussa 1998 ja sitä ennen Suomi-seuraan oli perustettu ulkosuomalaisparlamentin sihteerin toimi. Tämän parlamenttisihteerin tehtävänä oli toimia koordinaattorina ulkosuomalaisparlamentin ja puhemiehistön välillä ja hoitaa käytännön järjestelyjä, sopia tapaamisia, kirjoittaa lausuntoja eri viranomaisille ja olla yhteydessä eduskuntaan ja erilaisiin päättäjiin. Ensimmäinen parlamenttisihteeri oli Mikko Harjulehto, joka oli kasvanut Itävallassa ja opiskellut siellä. Ja no, loputhan me tiedetään, että on historiatuloksetkin, että
saatiin hyviä tuloksia. Kaksoiskansalaisuus, kiertävät passin hakulaitteet, Suomi-koulujen asema ja sen rahoituksen nostaminen saatiin, eläkkeiden verotuksen muuttaminen. Sitä ennen oli 35% lähdevero, sitten se muuttui progressiiviseksi, ja kirjeäänestys. Ja se, mitä parlamentti teki myöskin, ei pelkästään toimi vain Suomessa, vaan ulkosuomalaisparlamentti on myös lähettänyt kirjeitä ja vaikuttanut omalta osaltaan, niin esimerkiksi Ruotsin suomalaisille myönnettyyn vähemmistöasemaan. Siitäkin lähetettiin 2-3 kirjelmää Ruotsin hallitukselle ja ministeriöille. Ja sitten ollaan vaikutettu Espanjan suomalaisen lukion luvan, siis Espanjan suomalaisen koulun lukioluvan myöntämiseen. Ja myöskin Australian ja Suomen väliseen sosiaaliturvasopimukseen ollaan vaikutettu kirjelmällä. Ja tasavallan presidentti Halosen vierailun aikana sopimistamme keskusteluista. Eli ulkosuomalaisparlamentin toiminta tai perustaminen oli varsin pikaista ja sen perustamisen jälkeen toiminta oli pikaista ja paljon on saatu aikaiseksi myöskin. Tämä oli lähtö ja ulkosuomalaisparlamentin perustaminen, josta minua pyydettiin kertomaan kuulijoille. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon, Paula. Erittäin paljon. Minä menin tuossa alussa vähän kuin höyryn juna, eli minun olisi pitänyt ensin Paulan antaa puhua ja sitten kertoa tämä, mitä minä kerron nyt. Eli tässä, jos palaan tänne näin tähän kohtaan täältä, eli nyt kun Paula kertoi tässä tätä, mitä on tapahtunut ulkosuomalaisparlamentin synty, kehitys ja mitä kaikkea ulkosuomalaisparlamentti on saanut aikaiseksi, niin sitten tuli tämä lista, mitä on sitten vuosina 20 ja 21 ja 2024 tapahtunut. Ja nämä asiat ovat valitettavasti tapahtuneet ajan aikana. Ja nyt sitten ollaan tässä viimeisessä kohdassa, eli uuden Suomi-seuran puheenjohtajan ilmoitus. Tuolla on 3.9.2024, että Suomi-seura ry:n hallitus on päättänyt esittää tulevassa yhdistyksen vuosikokouksessa keväällä 2025 USB:n poistamista yhdistyksensä säännöistä. Tästä syystä ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehet päättivät perustaa ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n. Perustamisen päätarkoituksena on taata ja turvata ulkosuomalaisparlamentin jatkuvuus, rahallisen tuen mahdollistaminen ulkosuomalaisparlamentille ja toisena juridisen toimijan muodostaminen Suomessa, eli yhdistyksen perustaminen, joka voi myös tarvittaessa toimia mahdollisena sihteeristönä. Ilman rekisteröityä yhdistystä ei voi anoa tukea valtiolta tai säätiöiltä, tai ainakin se on vaikeampaa, eikä jäsenmaksuja ja lahjoituksia voisi ottaa vastaan. Nyt annankin sitten puheenvuoron Kimmo Sasille. Kimmo Sasi on entinen kansanedustaja ja monen kauden ministeri, ja Kimmo Sasi on ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n puheenjohtaja. Ole hyvä, Kimmo. Kiitos, Kari, oikein paljon. Ihan muutama sana tosiaan tästä ratkaisusta, mikä nyt on tehty syyskuussa. Ja mä aloitan ihan siitä, että olen aikanaan pitkään perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja, ja silloin kirjeäänestys oli esillä, ja oikeusministeriö ehdottomasti vastusti sitä, sanoi, että
ei voida tämmöistä kirjallisesti järjestää, se ei ole turvallinen. Ja jos esimerkiksi Suomi-seura-yhdistyksen olisi vienyt sitä eteenpäin, se ei olisi johtanut yhtään mihinkään. Mutta se, että oli ulkosuomalaisparlamentti, jossa oli kaikki maanosat takana ja aidosti ihmisiä, jotka asuivat Suomen ulkopuolella, se antoi sille koko hankkeelle uskottavuuden, joka sitten tosiaan johti siihen, että meillä tänä päivänä on kirjeäänestys. Ja siitä saadaan nimenomaan rakennetta ulkosuomalaisparlamentti kiittää. Ja mikä on sinänsä valitettavaa, me tiedetään kaikki, että Suomi-seuralla on suuria taloudellisia vaikeuksia, haasteita. Ja tietysti kun Suomi-seura on sitten ryhtynyt tekemään näitä säästötoimenpiteitä, niin ne säästötoimenpiteet on valitettavasti nyt kohdistuneet nimenomaan ulkosuomalaisparlamenttiin. Parlamenttisihteeri on poistettu, rahoitus on poistettu, kokouksia ei enää järjestetty. Ja nyt on kysymys siitä, että voiko ulkosuomalaisparlamentti jatkaa toimintaansa. Ja ihan keskusteluissa, mitä on käyty, niin on lähdetty siitä, että kyllä pitäisi vielä katsoa, että ulkosuomalaisparlamentilla olisi mahdollisuus jatkaa toimintaansa. Ja toiminnan päättäminen ei voi olla näin, että Suomi-seuran hallitus päättää, että nyt se loppuu, vaan se päätös, millä tavalla jatketaan, pitäisi tehdä ulkosuomalaisparlamentista. Ja siitä syystä on äärimmäisen tärkeää, että ensi keväänä aikaisempien suunnitelmien mukaisesti, mitä Suomi-seurassakin oli, järjestettäisiin ulkosuomalaisparlamentin kokous. Ja jotta se voidaan järjestää, pitää olla joku organisaatio, joka on oikeustoimikelpoinen. Ja ulkosuomalaisparlamentti ei ole rekisteröity yhdistys, ei rekisteröimätön yhdistyskään, ja näin ollen se ei voi tehdä sopimuksia, se ei voi järjestää sinänsä yhtään mitään, vaan jonkun täytyy toimia tämmöisenä tukiorganisaationa, että kun järjestetään kokous, niin se, joka hankkii linkin kokouksiin ja maksaa laskut, mitä tästä kaiken kaikkiaan aiheutuu, niin siinä pitää olla rekisteröity yhdistys ja nimenomaan sitä varten on perustettu tämä ulkosuomalaisparlamentin tuki ry. Ja kun päästään kevääseen, niin siinä yhteydessä sitten on tarkoituksenmukaista katsoa, että mitä ulkosuomalaisparlamentti itse haluaa, millä tavalla jatketaan ja millä tavalla sen asema järjestetään, tehdäänkö siitä rekisteröity yhdistys. Mä olen aikanaan ollut tekemässä myöskin lakialoitetta siitä, että ulkosuomalaisparlamentti saisi lainsäädännöllisen aseman. Ja tietysti se olisi erittäin vahva asema ja nostaisi sen suomenruotsalaisen kansankärjen tai saamelaiskärjen asemaan, mikä sinänsä olisi ihan perusteltua. Mutta jos yhden kerran silloin, kun tämä aloite tehtiin, niin sisäministeriö suhtautui siihen nihkeästi, mutta näissä kaikissa asioissa on se, että kun niitä useamman kerran yritetään, ne voi johtaa tulokseen, jossa onnistuttaisiin siinä, että siitä voisi tulla lakisääteinen. Mutta ennen kuin siitä tulee mahdollisesti, niin sillä pitää olla joku muoto. Se voi toimia tämän tuen kautta tai siitä voidaan tehdä oma rekisteröity yhdistys. Ja tässä tarkoituksessa tosiaan tämä tuki on muodostettu ja mä olen toistaiseksi suostunut olemaan sen puheenjohtajana. Yhdistyksen hallituksessa on ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehet. Tällä hetkellä meillä ei ole mitään rahaa, mutta joka tapauksessa tärkeää on se, että me yritettäisiin saada rahoitusta niin paljon, että se voitaisiin hyvin järjestää se ensi kevään ulkosuomalaisparlamentin kokous. Sitä ei varmaan fyysisenä kokouksena voida pitää, koska kustannukset on niin suuret, että se pitää virtuaalisena kokouksena, mutta semmoisen kustannuksen voidaan pitää kohtuullisissa puitteissa niin, että se onnistuneesti voi kaiken kaikkiaan toimia. Ja tässä nyt tällä hetkellä ollaan, että tietysti jos Suomi-seura muuttaa asennettaan, niin voidaan taas uudestaan harkita asiaa, mutta nyt tarkoituksena on se, että ensi keväänä järjestetään ulkosuomalaisparlamentti ja siitä, että se onnistuu, niin sitä tämä ulkosuomalaisparlamentin tuki pyrkii tekemään, hankkimaan sen verran paljon rahoitusta. Ensin me pyritään eduskunnan tai sisäministeriön kautta pitämään huolta siitä, että saataisiin rahoitusta, niin kokous voidaan järjestää. Jos ei, niin pyritään sitten löytämään yksityisiä lahjoituksia niin, että semmoinen summa saadaan kokoon, jolla toiminta voidaan turvata ja nimenomaan päästä siihen, että ulkosuomalaisparlamentti itse päättää, että mitä tehdään, jatkaako se toimintansa vai ei, ja jos jatkaa, niin millä tavalla se tapahtuu. Plus sitten mä sanoisin, tärkeää on siinä kokouksessa myöskin, että kun on ollut näin pitkä aika, kun viimeksi kokous on järjestetty, että otettaisiin ajankohtaisia asioita siinä kokouksessa esille, jotka on tärkeitä ulkosuomalaisille ja aikaisempaa vanhaan tapaan siitä kokouksesta
ne päätelmät, ehdotukset vietäisi pääministerille ja pääministeri edelleen sitten pyrkisi antamaan ne muille ministeriöille arvioitavaksi ja tällä tavalla pyrittäisiin pitämään huolta se arvostettu status, mikä suomalaisparlamentilla on ollut. Mutta tästä tukiyhdistyksestä sen verran vielä sieltä yhdistystä voi sanoa, että sen säännöt on tehty mahdollisimman yksinkertaisesti yhdistysrekisteritoimiston mallisääntöjen mukaisesti. Tärkeää siinä on käytännön toiminnan kannalta, että puheenjohtajan pitäisi olla Suomessa asuva Suomen kansalainen ja taloudenhoitajan pitäisi olla Suomessa asuva Suomen kansalainen. Ja myöskin tuen osalta, niin kun keväällä nähdään mihinkä suuntaan mennään, niin niitä sääntöjä voidaan muuttaa sillä tavalla, että se toiminta on tarkoituksenmukaista nimenomaan ulkosuomalaisparlamentin kannalta. Kiitos. Kiitoksia Kimmo Sasi. Eli tässä Eli aivan kuten tässä Kimmo Sasi kertoikin, niin jatkosuunnitelmat olisivat tämän suuntaiset. Noin 2 kuukauden välein olisi seurantawebinaari. Marras-tammikuussa 2025 olisi webinaarikysely, miten ulkosuomalaiset ja ulkosuomalaisyhteisöt haluavat osallistua jatkossa USP:n ja USP:n tuki ry:n toimintaan. Toukokuun loppuun mennessä pidetään ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n vuosikokous, johon hallitus laatii yhdistyksen säännöt vuosikokoukseen ja valitaan hallituksen jäsenet. Ja sitten 2025 olisi tämä ulkosuomalaisparlamentin täysistunto, joka toteutetaan olemassa olevilla resursseilla. No niin. Ja nyt sitten mennään tähän kysymyksiin ja jatkokeskusteluun. Ja siellä Hannalla on käsi ylhäällä ja sitten jollakin toisella on, mutta en nyt näe. Hi, I'm Hannah and I'm the chat lady, but I also want to remind you that you can ask any questions in English or in Swedish as well as Finnish, and I will work on translating or interpreting the answers for you if they are answered in Finnish. So please, and also the same thing goes for the chat. Please send in any questions you have, and I will read them to the audience. Thank you. Siellä jollakin on käsi ylhäällä, nyt en näe, että kukas hän on. Marko Suomalainen. Marko Suomalainen, ole hyvä. Kuuleeko Marko? Okei, nyt joo, sain mikin auki. Elikkä ihan tähän alkuun mä haluan kiittää todellakin Kimmo Sasia ja Paula Seleniusta siitä, että he on molemmat ollut meidän tukena ja apuna viimeisten vuosien aikana. Kun me ollaan varapuhemiehet yritetty saada niin kuin selvää, että mihin meidän pitää edetä ja miten tässä mennään tämän ulkosuomalaisparlamentin kanssa. Eli 1000 kiitokset teille molemmille ja Kimmo Sasille vielä siitä, että suostuit olemaan ainakin nyt alkuun meidän tuki ry:n puheenjohtaja. Sitten mä haluaisin vain selvittää tai tarkentaa vielä sen, että tässä varapuhemiesten esityksessä, joka Kari Henrik esitti, lukee, että hallitus laatii tuki ry:n
säännöt. Sehän tarkoittaa tietenkin sitä, että me laaditaan alustavat säännöt, jossa vuosikokouksessa äänestetään ja sovitaan. Eli se on ainoastaan ehdotus. Ja me todellakin kaikki varapuhemiehet ja Kimmo Sasi puheenjohtaja nyt Tuki ry:n puolesta, niin me toivotaan, että me saataisiin jotenkin Suomi-seuran kanssa jatkettua tätä yhteistyötä, mutta meidän on joka tapauksessa edettävä ilman Suomi-seuran tukea tällä hetkellä. Ja sitten vielä tämmöinen pieni toive, että meidän on varmaan pistettävä Tuki ry:lle joku pieni jäsenmaksu tai lahjoitusmaksu, eli toivottavasti kaikki seurat lähtevät mukaan pienellä rahoitusmäärällä. Kiitos. Hanna, oliko sinulla käsi vielä ylhäällä siellä? Sinun ääni ei ole päällä. Yes, I'd like to translate what Marco just said. Marco, being from Southern Europe, the deputy speaker from there. We as speakers really need to thank Kimmo Sasi and Paula Selenius for helping us find a solution. We really did not know what to do, because without a legal entity in Finland, we can't do much. And so it was suggested to us earlier by Kimmo, but we were stubborn and thought everything was going to work out without it. And so a big thank you goes to them. As Kimmo mentioned, the treasurer and the chairman of a Finnish registered association needs to live in Finland, needs to have a legal residence in Finland. So none of us speakers who have to live overseas to work as speakers cannot be the treasurer or the president. So we may try to get a change to that later, but as it's registered now during the general rules, we can. So the president and the treasurer need to live in Finland. Anyway, that's all for me. Yes, and if my hand is not down, it should be. Leila Marttila, ole hyvä. Leila, sinun mikki pitäisi toimia nyt, kun otat vain sen itseltäsi pois. Nyt? Joo. No niin, nyt mä sain sen. Joo, tulee vaan mieleen semmoinen kysymys, että mitä virkaa oikeastaan on Suomi-seura ry:llä enää sitten? Se, jollei ulkosuomalaiset voi pitää sitä jonkunnäköisenä äänitorvena ulkosuomalaiset, että mitä me kuultiin siellä Suomi-seura ry:n kokouksessa, niin heidän kanavat ei oikeastaan toimi, nämä ulkosuomalaisten kanavat. Että se niin kuin, mä ainakin tiedän monta yhdistystä, jotka jää pois sieltä Suomi-seura ry:n, ettei ne enää maksa jäsenmaksua. Kiitos. Niin, Leila, vastaan ihan tähän sillä tavalla, että me nyt emme Suomi-seuran asioista sinällänsä tiedä, emmekä halua sillä tavalla puuttua siihen. Tässä Suomi-seura on tehnyt oman päätöksensä ja me nyt yritämme sitten niin kuin turvata ja taata ulkosuomalaisparlamentin toiminta- ja vaikutusmahdollisuudet perustamalla ulkosuomalaisparlamentin Tuki ry. Tuolla oli Markolla ja nyt Hannalla. I was going to translate the question. And so the member, I forgot, Leila asked why
why would we be part of Suomi Seura anymore as associations overseas, organizations overseas? But what they said in September was kind of a, like they are not interested in us anymore. I was not there, so I wouldn't know. But and Kari wanted to answer that we are not out to. We just want to continue the expatriate parliament. If Suomi Seura it does not want to be our partner, we have to find another partner or another host, and we work overseas. And what Suomi Seura does in Finland, they can do what they want. We are not going to get into it. So if that's what you said, Kari, that's anyway. Sitten täällä on ylhäällä käsiä on 3 kättä. Onko se Barbrulla on ja kukas täällä muu on sitten? Joo, Barbru, ole hyvä. Kiitos, tackari Henrik. Jag vill här upprepa att som Hanna har skrivit i chatten att det går bra att ställa frågor på svenska också, och jag skrev också i chatten att om någon tycker att ni behöver en översättning ännu från finska och engelska så kan jag lägga till det. Men jag har sett sådana namn från min region som jag vet att kan båda språken, men vi vill alltså också att det ska fungera på svenska. Olen siis suomenruotsalaisten alueen varapuheenjohtaja. Jag är alltså vice talman för finlandssvenskarna i världen. I'm the chair of, we call it the Swedish Finn region within the parliament. Tack. Onko sulla vielä, Barbru? Sulla oli 2 kättä. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Siellä on sitten nyt, Jaakko, minä en näe näitä kaikkea. Täällä on joku käsi ylhäällä jollakin. Minä enkään en näe muuta kuin Marko Suomalaisen käden. Okei, onko se sitten Marko? Joo, kiitos. Eli mä tähän Leilan kysymykseen haluaisin sanoa semmoisen kommentin vaan, että aikaisemminkin suurin osa ulkosuomalaisparlamentin ratifioineista yhteisöistä ei ollut Suomi-seuran jäseniä, koska ulkosuomalaisparlamenttiinhan voi liittyä ihan mikä tahansa ulkosuomalaisyhteisö maailmalta ilman mitään jäsenmaksua Suomi-seuralle, koska me ollaan tosiaankin oltu aivan eri yhteisö, jotka ollaan tehty hyvää yhteistyötä vuoteen 2021 asti. Ja sitten siihen kysymykseen, että mitä me tehdään Suomi-seuralla. Mä todellakin toivon, että jossain vaiheessa meidän yhteistyö Suomi-seuran kanssa palaa, koska Suomi-seuralla on aivan mahtava kokemus ja tietotaito ulkosuomalaisten asioiden ajamisesta Suomessa. Se, että Suomi-seura on päättänyt, että heillä ei ole varoja siihen ja he ei halua enää sitä tehdä, se on ihan ok, se on heidän päätös. Meidän pitää taata meidän ulkosuomalaisparlamentin toiminta ja sen takia tämä Tuki ry on nyt perustettu. Haluaisiko Hanna ja Barbru sitten vähän kääntää? Laitatko äänen päälle, Hanna? Marco wanted to answer still Leila's question about the cooperation with Suomi Seura. He hopes that in one day we could start some sort of cooperation, as Suomi Seura is an old 90, I think, this year.
9-year-old organization. It has been the biggest sort of expatriate Finnish organizations, but we have in the expatriate parliament we have never required membership in Suomi-seura or membership in anything else either. You just have to ratify the rules, and this will continue. All our present day organizations will continue to be equal to the ones who may give a donation to the French organization. We do not label people by member or not. The only difference is that at the annual meeting, which will be virtual, so that everybody can vote, only the ones who have paid a membership fee can vote. But otherwise, all the work that I, as the US and Latin America speaker and staff, will be for all of you, regardless of what you are a member of or support. So because it's so important, we are not a valid organization if we don't take into account everybody's voice. And we need to hear from everybody. The situation in the world is so different between the areas, and we really need to know what we should be doing for the expatriate Finns, so that they are treated equally to Finns in Finland. Kiitos, Hanna. Barbro. Jo, nu måste jag titta. Hade jag ännu... Jag hörs. Hittar jag inte. Jo. Ja, alltså det som Marco först sa och sen Hanna här, det handlar om att en större del av alla samfund som har ratificerat utlandsfinländarparlamentets stadgar har inte varit medlemmar av Finlandssamfundet Suomi-seura. Och vår avsikt är ju att inte heller så att säga göra det obligatoriskt, men det finns vissa saker som gör att vi skulle välkomna även mycket små donationer till vänner av utlandsfinländarparlamentet. Så kommer den att heta på svenska, har vi tänkt. Och det finns anledningar till att det sannolikt blir så att man måste ha betala en medlemsavgift för att kunna rösta vid årsmöte. Men vi kommer inte att utesluta något samfund som inte har så att säga betalat det här. Om jag nu uppfattar saken rätt, men ja. Det är ju också juridiska saker man bör beakta. Tack. Kiitoksia Barbro. Ja Marko, ja sitten on jo muunkin siellä. Joo, ihan vaan halusin vielä tähän tarkentaa sen, että tosiaan ulkosuomalaisparlamentissa ei tule olemaan jäsenmaksuja. Tämä jäsenmaksu tai rahoitustuki tai apu, mistä mä puhuin aikaisemmin, on ainoastaan ulkosuomalaisparlamentin tuki ry. Kaikki voi olla ulkosuomalaisparlamentissa, kaikki yhteisöt jäseninä ilman mitään maksua. Jos haluatte myöskin olla tuki ry:ssä, jossa tulee olemaan alkuvuodesta tai keväällä tämä vuosikokous, jossa tullaan äänestämään, miten me toimitaan, siinä pitää olla sitten erillisenä jäsenenä. Te voitte joka tapauksessa olla ulkosuomalaisparlamentin jäsen ilman, että olette tuki ry:ssä. Totta kai me kaikki toivotaan, että te olette myöskin tuki ry:ssä. Kiitos. Kiitoksia Marko tarkennuksesta. Haluaisiko Hanna ja Barbro? Marko, just niin, että ei mitään. Siis kaikki yhdistykset on kuitenkin, siis jotka on ratifioinut meidän säännöt, ovat edustettuna tuki ry:ssä varapuhemiehensä kautta, koska varapuhemies
ainakin nyt tällä hetkellä automaattisesti hallituksen jäsen. Että siis nehän niin kuin siinä tulee tämmöinen linkki, mutta tuki on tietenkin aina tarpeen, varsinkin siihen kokousjärjestelyyn. Eikä muuten tullaan ilman rahaa varmaan toimeen, mutta niin siis täysistunto on vaikea järjestää. Hanna, sanotko saman englanniksi? Oh, so we talked about membership and so an organization who has ratified I repeat myself, who has ratified the rules of the expatriate parliament, they do not need to be members of the French organization. The French organization would be very happy for donations because the plenary session is very expensive to organize, whether it's virtual or in person. So the membership to the French organization, or a donation or a membership fee to the French organization, gives you a vote at the annual meeting. But all the expatriate organizations all over the world who are part of the Finnish expatriate parliament are automatically represented at the French organizations through their speaker, because the speakers they have been voted in by the area and they have a seat on the board. But it would be, and of course we're probably going to get support members also from Finland, and that of course is not possible for the expatriate parliament. We operate only overseas. So, thank you. Kiitos. Barbro? Ja, man måste alltså skilja på utlandsfinländarparlamentet och vår nya vänorganisation, vänner av utlandsfinländarparlamentet, och alla hörs jag inte. Alla det där samfund som har ratificerat utlandsfinländarparlamentets stadgar är automatiskt med, och jag som vice talman tar emot idéer och förslag till vännerorganisationen, åtminstone än så länge, eftersom jag nu är den sittande vice talmannen för den finlandssvenska regionen. Men om man ska rösta på årsmöte, på vänorganisationens årsmöte, så behövs ett litet bidrag, men vi får återkomma till summan, för det är väl inte beslutat. Se kai ei ole vielä päätetty, että mikä tämän summan suuruus, siis Tuki ryn jäsenyyssumma, mikä se on, vai tuleeko se olemaan? On siinä perustamispöytäkirjassa, Kimmo voi varmaan, tai onhan sen kaikki nähnyt, mutta eikö se ollut 25? 20 euroa. Okay. Ja 20 euroa alltså. 20 Okej, euro. tack. 20 euros. Ja. Sitten on Kimmo Sasi. Ole hyvä. Joo, ihan tosiaan. Nyt siis yhdistys on perustettu. Siinä voi olla järjestöjä jäseninä ja myöskin yksittäisiä henkilöitä. Ja tukijäseniäkin voi olla. Ja nyt on päätetty, että jäsenmaksu on 20 euroa tältä vuodelta. Ja sitten ensi keväällä päätetään sitten ensi vuoden jäsenmaksu. Ja niin kuin sanottu, tämä nyt on pohja, mutta ensi keväänä voidaan sitten katsoa tarkemmin, että onko vain järjestöjä vai onko myöskin henkilöjäseniä ja millä edellytyksillä. Mutta mennään näillä perussäännöillä nyt ihan kevääseen asti. Kiitos. Kimmo basically said that right now we have
organizations as members, we can have supporting members, we can have regular members, but we and the annual membership fee is 20. It's 20 until next May, and then at the annual meeting when we are proposing new rules, and the whole bit will all be decided at the annual meeting. Things may change slightly about membership and stuff, but right now that's how we're going to start this off. Okej, alltså det är 20 nu, och som Kimmo Sasi sa så, oj då, jag skulle ta bort de där händerna. Som Kimmo Sasi sa så, alltså beslut kommer sen att tas i maj om de nya reglerna, men uppfattar jag rätt att i det här skedet kan både föreningar och åtminstone kan individer också vara stödjande medlemmar i den här vännerorganisationen? Jo. Svaret är ja. Jo. Och det är en röst per organisation, men sen om det finns sen individuella medlemmar i organisationen så har de ju också en röst. Så det fungerar liksom på samma sätt egentligen som det fungerar med Suomiseura. Men att där måste att föreningar kunde vara medlemmar, hade en röst, och sen kunde man vara individuell medlem och ha en röst. Ja. Kiitos. Sitten Paula ja Marko. Tässä mä huomasin chatissa on Inka Kuusela kysynyt, että USP:n tuki on jo perustettu 21.8. Miksi mainitsette, että se kuuluu seuraaviin askeliin? Niin mä haluaisin vaan tässä välissä vastata siihen, että nämä slaidit oli sellaiset, jossa sanottiin, että kun Suomi-seura on tehnyt näin, ilmoittanut, että ei enää hoida ulkosuomalaisparlamentin asioita, niin seuraava askel on tämä, että tuki perustetaan. Ja niin se on perustettu. Se oli jo se seuraava askel. Ei muuta. Kiitos. Kiitoksia, Paula. Haluatteko Hanna ja Barbro tulkata? Det var alltså en fråga från Inka Kuusela varför det här redan var grundat, den här vännerorganisationen. Och som Paula säger så berodde det alltså helt på Finlandssamfundets agerande. Att man redan tidigare hade tillkännagett att man inte kommer att ha något UFP i stadgarna och inte fortsätta göra någonting för själva denna organisation. Så därför grundades vännerna redan tidigare. Mä haluaisin lukea täältä chatista. Mä en löydä sitä Inkan. Anteeksi Inka. Se on aika korkealla. Aika siellä. Joo, joka tapauksessa siis se on perustettu ennen, mutta meillähän ei ole ollut järjestäytymiskokousta jälkeen vielä, niin sitä varten se kuuluu näihin seuraaviin askeliin. Että se on sillä selvä, mutta täällä on 9.30 Inka Kuusela on chattanut. Ai 9, joo. Jos löydät ajan, om du hittar tiden där. Jo, när jag har det där, jag är på amerikansk tid så var 9.30. Eller 19.30, 7.30 alltså. Det är hennes tid. Joka tapauksessa jos siinä, mutta so Marianne Vargelin also wrote it would be helpful if Paula Selenius' review of the EPP be translated into English. The Finfest Board of Directors and other Finnish diaspora organizations
need to hear her clear history, albeit after this meeting. Approval of any of these new steps will need this background. Yes, Marianne, I think you are absolutely right. I started translating it on the thing, and I would have lost so many important things. So if Paula sends it to me, I will make sure that it gets sent around with the, or perhaps we can even, yes, but anyway, yes, I will translate it. And so, okay. So yes, tässä löysin nyt tämän, uudesta tukierro on jo perustettu. Joo, se oli perustettu silloin, mutta okei. Jos Hanna jatkat katsomista, jos mä annan Barbro. Joku toinen haluaa puhua, niin on ihan hyvä, joo. Okej, och det här var också viktigt, en sak som kom upp i chatten, att vi skulle behöva också översätta Paulas bakgrund och kanske en del av de andra framträdandena också till svenska, så att det är rimliga villkor för föreningarna också i den finlandssvenska regionen, så att det ska vi se till att vi får till. Jag vågar inte lova att det kommer genast den här veckan, men relativt snart. Så att alla har liksom likvärdiga möjligheter att ta ställning till hur man gör. Joo. Ja täällä on nyt Katja Brunnerolta tullut, onko ajateltu, että tuki-ry:ssä voisi olla myös henkilöjäseniä esimerkiksi jonkinlaisen tukijäsenyyden muodossa ilman äänioikeutta, joka olisi täysistunnossa, vaan yhteisöjäsenille. Niin me ollaan varmaan tähän nyt vastattu, koska me ei itsekään vielä olla ihan päätetty, miten tämä, siis sääntöjen mukaan meillä voi olla kaiken näköisiä jäseniä ja kaikilla on äänioikeus, koska se on näillä muotosäännöillä tehty. Mutta se selviää varmaan sitten lähempänä kevättä. So there was a question of membership here, and we have been discussing it back and forth. So right now membership is open to people, to individuals, and to organizations. One vote each. And then Minttu Leonard writes, Suomiseura has stated that it will continue its advocacy work for expatriate Finns and draw up an advocacy strategy that will guide the association's work to promote issues important to expatriate Finns. Question, if Suomiseura is pledging to do this work, what is the purpose of a separate organization such as USB? Tässä tuli kysymys, jossa sanottiin, että jos kerran Suomiseura on sanonut, että he jatkaa edunvalvontaa, niin miksi tarvitaan USPtä? Ja mä nyt ehkä, kun tämä tuli englanniksi, niin mä vastaan siihen ensin englanniksi ja käännän sitten, tai joku muukin voi, mutta mä sanoisin, jos hän on minun alueelta, onko hän joka tapauksessa, niin muutkin vastaa sitten mun jälkeen, mutta I feel that Suomiseura is not reaching out to the expatriates. They are not hearing what is happening in the different parts of the world. Virta did not have very many hits, so to say, and if they don't have members overseas, they have very few members in the US, for instance, because the language, even for USP, is English, and so I feel that the expatriate parliament is a fantastic way of hearing for, I mean, not 100% of the expatriates, but a huge part of the expatriates can get their voice heard. And that's why I think we are important. Ja tässä tuli kysymys siitä, että mitä varten tarvitaan USPtä, jos kerran Suomiseura haluaa hoitaa ulkosuomalaisten edunvalvontaa, mutta me
mä siis henkilökohtaisesti puhemiehenä koen, että Suomi-seura heillä ei ole yhteyttä esimerkiksi Pohjois-Amerikassa tai USAssa hirveän moneen suomalaisyhteisöön. Olen itse opettanut Suomikoulussa, joka ei koskaan ollut Suomi-seuran jäsen, että siis se heidän se yhteydenpito ei ole niin hyvää kuin USP:n kautta. Kiitos. Barbro ja sitten Marko oli jossakin vaiheessa. Ja, jag skulle vilja säga att det var en fråga alltså om varför det behövs både UFP och liksom Finlandssamfundet och det här vännerorganisationen. Men tyvärr är det alltså så att Finlandssamfundet har helt självsvåldigt, helt utan kontakt med oss i de olika samfunden och i världen besluta att man så att säga slutar med den kontakten och enbart har en sån här digital virta plattform som vi utlandsfinländare i samfunden och vi vice talmanskåren inte haft en enda möjlighet att påverka. So what I really think is the main thing here is that the Suomi-seura has decided to not even ask us vice chair people or our organizations what we think is the best way forward. They are doing everything just on their own. So därför det där är det faktiskt så att vi behöver en sån här vännerorganisation. Kiitoksia. Marko. Anteeksi. Markolla oli jossain vaiheessa käsi. Joo, kiitos. Hanna, haluatko? Joo, mä vaan että Timo Vainionpää Floridasta on kirjoittanut, että Suomi-seuran puheenjohtaja lausui pitämässä syyskuun videotapaamisesta. Eihän se ole ensimmäinen kerta, kun sama asiaa edistää kaksi organisaatiota. So Timo Vainionpää wrote and said that in the September webinar, Pekka Sauri had said that this would not be the first time that two different organizations promote the same thing. So it's that's it for the chat. Somebody speak up if I have lost the chat here. I don't think so. Okei, Marko, vai? Kiitos. Joo, muutamaan asian vastaus. Eli siis kysyttiin, että mitä virkaa on ulkosuomalaisella parlamentilla, koska Suomi-seura ajaa joka tapauksessa meidän ulkosuomalaisten asioita. Niin tähän mä sanoisin sen, että minkä takia ulkosuomalaisparlamentti on aikoinaan perustettu. On sen takia, että meidän ääni tulee kuuluviin. Me saadaan ehdottaa aloitteita yleiskokoukseen niistä asioista, jotka meitä painaa täällä ulkomailla. Suomi-seura ei niitä voi tietää, ja niin kuin on nyt nähty, niin tämä virta ei toimi. Siellä on todella pieni osanottomäärä, joten on todellakin tärkeää, että ulkosuomalaisparlamentin toiminta jatkuu. Sitten Inka kysyi tietoturvasta, että voitaisiko jatkossa noudattaa tietosuojaturvaa, sillä vaikuttaa siltä, että käytätte kontaktitietoja, jotka on annettu muuhun tarkoitukseen. Me käytetään, Inka, kontaktitietoja, jotka on annettu ulkosuomalaisparlamentille silloin, kun yhdistys on ratifioinut ulkosuomalaisparlamentin säännöt, ne antaa meille yhteistiedot, joita me käytetään. Periaatteessa nyt, kun Suomi-seura irtisanoutuu kaikista yhteistyöstä, heillä ei enää ole oikeutta käyttää näitä yhteistyötä, mitkä on meille ulkosuomalaisparlamentin annettu. Ja sitten vielä yksi kysymys oli nettisivuista. Tuki ry:llä ei todellakaan ole vielä nettisivuja. Katsotaan, jos semmoista saadaan pystyyn, toivon näin.
mutta kaikki rahoituksesta. Marko tietenkin Kiitos. Facebook-sivu on. Facebook-sivu on. Facebook-sivu on jo pistetty pystyyn, mutta nettisivut ei, koska nettisivut maksaa. Se nyt ei hirveä summa tietenkään ole, mutta kuitenkin kunhan saadaan jäsenmaksuja ja lahjoituksia ja valtion avustusta toivottavasti, niin totta kai on tarkoitus tämmöistä laittaa pystyyn. Kiitos. Kiitoksia Marko. Tähän vain näihin yhteystietoihin ja tällaisiin. Jokaisen alueen varapuhemiehellä on hallussa alueensa yhteystiedot, eikä niitä jaeta kenellekään. Missään tapauksessa. Jokainen meistä sen tietää. Yeah, I wanted so there was a question about who we send messages to. Every area deputy chair has the responsibility of their own mailing list. This is a mailing list that we have gotten from Suomi-seura for the ratified organizations, and when I send them a message, I sometimes get a message that the mail doesn't work anymore, and then I try to figure out where to find a new mail, but we do not send, and I then send, of course, to prospective to other people that I think may be interested in the parliament, but these are people who have given me their email address. I don't go to any lists or any other way of thinking. So I would never give anybody's, not even a name, but definitely not their email address to anybody. So I don't think we have to worry about that, at least in the US and Latin America. Marko oli vielä tuossa, huomasin jonkun käden. Joo, kiitos. Ihan vain sen takia, että nyt saataisiin parempi kuva Inka sun kysymyksestä, niin voisit sä ihan puhua meille, kun täällä mainitsit, että kaikki Suomi-koulut ilmoittautuvat yhteisönä ja yksilönä halutestaan Suomi-koulutuki ry:n listoille. Niin, miten tämä nyt liittyy ulkosuomalaisparlamenttiin? Haluaako Inka puhua? Löydät, onko tässä lähetetty sulle, Marko, chattina? Sitä ei ole täällä yleisessä chatissa. Mä voin laittaa tähän teille. Ei sun tarvitse, kun sä... Joo, siis Inka on lähettänyt nyt tämmöisen viestin. Kyllä tämä ainakin Jaakko on nähnyt sen. Muun muassa kaikki Suomi-koulut ilmoittautuvat yhteisönä ja yksilöinä halutestaan Suomi-koulutuki ry:n listoille. Niin mä en vaan ymmärtänyt, miten tämä nyt liittyy siihen, että ulkosuomalaisparlamentin säännöt ratifioineet yhteisöt on antanut meille yhteistietonsa. Anteeksi, Inka vastasi, että en saa junasta yhteyttä. Okei. Marko. Nyt niin, että eihän näistä siis meidän ulkosuomalaisparlamentin näistä yhdistyksistä, jotka on ratifioinut säännöt, ei heistä tule tukiyhdistyksen jäseniä. Ei. Heidän täytyy erikseen haluta tukiyhdistyksen jäseneksi. Siis he on edustettuna tukiyhdistyksessä meidän kautta, siis meidän puhemiesten kautta. Mutta siis heistä heille ei ole sitä sidettä, heidän täytyy henkilökohtaisesti tai järjestön täytyy järjestää se jäsenyys. Ei he ole automaattisesti tukiyhdistyksen jäseniä. Et sitä tukiyhdistys sitten lähettää tiedotteita omille heille, jotka on jäseniä, ja sitten me puhemiehet lähetetään niitä eteenpäin meidän jäsenille, mutta siis emme ole jäseniä, mutta että siis semmoista ei tule.
Ja ihan tähän vielä vaan semmoinen, että tämä on ulkosuomalaisparlamentin kokous, ei Tuki ry. Niin, Tässä vaan teille kerrotaan, että tämä Tuki ry on perustettu ja sitten tulee siitä erillinen kutsu liittyä siihen ja ne, jotka siihen liittyvät, heille lähetetään sitten viesti. Tämä on ulkosuomalaisparlamentin aloitteen kokous. So I just wanted to say that the last discussion here had to do with somebody who was worried that there would be some breach in security by sending messages from the Tuki ry, from the French organization. But this meeting today is a expatriate parliament meeting. They're called by the. We just introduced our new support organization, French organization, that doesn't have any members yet. So the thing is, we will not, the support organization will only use the people's email addresses who have joined them. The French organization can have members, and otherwise everybody else is represented to the French organizations through their deputy speaker. Ja tässä vain pitää niin kuin pitää sillä tavalla huoli, ettei sekoiteta asioita keskenään. Niin, aivan oikein. Että ulkosuomalaisparlamentin kaikilla alueilla ja alueen puheenjohtajat, heillä on nämä jakelulistat ja niiden kautta on mennyt kutsut tähän tilaisuuteen. And also one of the things is that all the deputy speakers have their own areas address lists. We don't have any addresses from the other areas. We are all operating we have our own rules and regulations. The only thing that's common with all of them is that it has to ratify, to be on that mailing list, you have to ratify the rules of the expatriate parliament. But I could not I only had the deputy speaker's email address from Southern Europe or something. I don't have anybody else's addresses. So we all invited you as separate areas to this meeting. Harprulla oli siellä ja Markolla on. Anteeksi, Barbro, ennen suola täällä on Makka Elbasilla ollut pitkään käsijuhalla. Okej, Makka. Ja, jag hade ju en översättning, men okej, kanske jag får svara på det. Perhaps I can answer that one then. Okei, ole hyvä. Onko mun vuoro? Joo, on. Hieno, kiitos. Siis mä muutaman pointin kertoisin, jos sallitte. Hyppäsin vähän myöhässä, mutta ymmärrän kyllä hyvin, mistä on kyse. Ja semmoinen kommentti tästä esimerkiksi tästä nettisivuista, että tässä vaiheessa, kun on uudesta tukiyhdistyksestä kyse, jolla ei ole mitään varoja, niin mun mielestä pitäisi mennä täysin semmoisilla välineillä ja työkaluilla, että ei mitään ylimääräisiä kuluja, että se on niin kuin mun mielestä periaatteessa aloitetaan väärästä kohtaa, jos meitä nettisivuja tässä vaiheessa. Facebook on oikein hyvä. Et mun mielestä tärkeintä on tässä vaiheessa tosiaan, että innostetaan porukkaa ja jaetaan tietoa jokaisessa maassa ja eri kanavilla, että mikä on tämä Tuki ry ja mitä se tekee, ja VS-USP, joka tuli hyvin selväksi kyllä tässä kommenteissa. Ja tosiaan, että action-lista ja asialista, mikä varmaan teillä on jo mietittynäkin, niin se on, että olisi aika selvää, että mitä me lähdetään tekemään, koska se innostaa porukkaa, kun tietää, että mikä on se roadmap, että mihinkä me tähdätään. Että sitten nämä tekniset asiat, että kuka tekee mitäkin ja jako nettilistoja ja näitä teknisiä, mä kutsun näitä enemmän niin kuin teknisiksi
apuvälineiksi, mutta ettei käperryttäisi niihin, vaan meillä olisi roadmap ja se määränpää, että mihinkä me ollaan menossa, olisi selvänä. Se innostaa isompia porukoita lähtemään mukaan ja maksamaan ehkä tällä tukirylle sitten tosiaan niin kuin lahjoituksia. Ja sitten mun oma listani, mä oon Ranskasta siis, eli mä asun Pariisissa ja siis ulkosuomainen on ollut yli puolet elämästäni. Ja sen mä tiedän, että Ranskassa esimerkiksi just tämä Suomi-seura, mistä tuli puhetta, niin mikä on ongelma on siinä, että Suomi-seura on monesti vaan yhdistysten kanssa tekemisissä ja auttaa heitä ja rahoittaa lähinnä. Että se on niin kuin mun kuva. Mutta just me, jotka ollaan yksittäisiä ulkomailla asuvia ihmisiä, oli sitten maa mikä tahansa, niin meille välttämättä tosiaan ei ole sitä kontaktia, minkä takia USP on hyvin tärkeä ja tärkeämpi kuin Suomi-seura. Voi tehdä asioita, mitä Suomi-seura ei voi tehdä. Ja anna nyt yhden asialistan, mikä mulle on tärkeää, mitä mä oon itse ajanut niin kuin omasta pointistani, että mitä oikeasti tulevaisuudessa olisi mahtavaa, jos USP saisi aikaiseksi, olisi oman kansanedustaja. Meidän Ranskassa on 11 député, eli kansanedustaja, eli ranskalaiset, jotka on overseas, jotka ei asu Ranskassa, heillä on 11, kuvitelkaa 11 kansanedustajaa, joka eduskuntavaaleissa ei äänestää. Ja meidän Suomessa ei ole yhtäkään. Et se on niinku, mun mielestä se olisi se, niinku se kulminaatio, että mihinkä me tähdätään. Totta kai siinä on sitten mukana monta muuta tämmöistä virstanpylvästä, mutta se olisi, ettei niinku lähdetä pienillä nappulilla pelaamaan, vaan se, että oikeasti että meillä on niinku tosiaan niinku poliittinen ja niinku agenda, että mitä me haetaan. Niin tämä on näin mun pointteja tästä, että kiitoksia teille, jotka olette tätä tukiryhmää, tuki ry:tä aloittaneet, että mä oon innolla mukana ja kiitoksia teille ja jatketaan näin. Kiitos Makka. Och jag då översätta lite av det gamla också först. Alltså det var en längre diskussion om GDPR, dataskyddsförordningen. Och där kan vi ju försäkra att vi inte skickar ut några namn om andra regioner. Och vi skickar våra mejl hemliga till alla som finns inom vår region. Så det var en längre diskussion om detta. Och sen kom det upp om det här förslaget om nätsidor, och där sa föregående talare att vi inte borde satsa på något sånt nu eftersom det kräver pengar, och det håller vi väl alla med om. Det finns alltså en Facebook plats för detta. Och sen var det ju intressant att föregående talare tog upp det här med egen valkrets. Någonting som vår region, den finlandssvenska, har drivit nästan från början. Men ofta inte fått stöd för, måste jag medge. Niin, eli edelliselle puhujalle sanon, että minun alueeni on ajanut tätä omaa vaalipiiriajattelua, mutta valitettavasti yleensä emme ole näissä meidän sessioissa, istunnoissa saaneet tukea just sille asialle. Mutta hyvin mielenkiintoista. I wanted to say that the last speaker from Paris, she thought we should not use the money we don't have on our webpage or something. No, we're definitely only looking for free help by this time. And she suggested that we would work harder on getting our own an expatriate election district. And that has actually come up in our plenary sessions a few times already. And certainly I get sometimes mail and says, couldn't you run for parliament? You know, every time I try to remind people about mail voting, and says, are you running anywhere? Because they don't know who to vote for. And so that was the last speaker. Kiitos. Marko oli
Oliko siellä Makalla vielä käsi ylhäällä? Marko ainakin jossakin vaiheessa heilutteli kättä. Joo, kiitos. Makka, onko sulla vielä? Ei ole ylhäällä käsi, se on edellinen käsi. Alas vaan. Okei, selvä. Joo, eli ihan muutamaan kysymykseen vastaisin täällä tai kommentoisin. Ensinnäkin Hanna Kylmänen Ateenasta on luvannut auttaa nettisivujen teossa näin alkuun. Hän on siinä oikein asiantuntija. Kiitos Hanna. Tulemme varmasti käyttämään tätä lahjoitusta hyväksemme. Ja sitten Inka toteaa täällä, että kuten Kari Henrik sanoi, ulkosuomalaisparlamentin jakelusta ei käytetä tämän jälkeen ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n viestintään. Ei todellakaan. Minä tulen ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehenä alueellani ilmoittamaan ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehen ominaisuudessa, että tämmöinen tuki ry on perustettu ja miten siihen voidaan liittyä, mutta tuki ry ei tule käyttämään näitä jakelulistoja. Kiitos. Okay. There was something in there was a message from the deputy to the deputy speaker in Northern Europe or what I use Central Europe, and she is very worried about that the support organization, the French organization, would use mailing lists from the expatriate parliament. Rest assured, we deputy speakers may send a message, but we will not the list at the, if we ever get a sort of I mean, in our records, we will not have the email addresses of the different associations. That at least not, there would have to be some sort of a much bigger decision, perhaps at the plenary session, to see who keeps what. Olen kanssasi, Hanna, aivan samaa mieltä. Ei näitä asioita pidä nyt taas sekoittaa. Se, mitä me tehdään alueilla, meidän alueilla ulkosuomalaisparlamentin nimissä, on ulkosuomalaisparlamentin asiaa. Ja se, mikä on sitten ulkosuomalaisparlamentin tuki ry, ne on kaksi aivan eri asiaa, eikä niitä sekoiteta yhteen. Että nyt ihan vaan jäitä hattuun ja pidetään asiat erillään. Mikko, sulla on käsi ylhäällä. Ei nyt kyllä, Mikko. Ei kuulu. Täältä Helsingin päästä se vika ei ainakaan ole, että se on nyt Mikon, että mennäänkö eteenpäin. Joo, Marko, ole hyvä. Yritätkö, Mikko, hoitaa, kokeilla, että miten saat sen hoidettu? Joo, kiitos. Anteeksi, mä oon koko ajan äänessä. Mä yritän vastata näihin chatin kyselyihin. Niin Inkalta on tullut tämmöinen, eli odotettavasti näiltä tiimoilta on max 1 maili USP:n jakelulistoilta. Kiitos tästä. Se on jokaisen ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehen oma päätös, miten hän haluaa alueensa yhteisöä informoida tästä tuki ry:stä. Mutta tuki ryltä ei tule olemaan sähköposteja tai viestejä muille kuin niille, jotka on jäseniä. Mutta jos mä varapuhemiehenä, ulkosuomalaisparlamentin varapuhemiehenä haluan alueeni yhteisöjä informoida tästä, niin se on minun päätös. Eli saattaa tulla minulta useampikin viesti tästä. Kiitos. Hyvä. There's more talk about emails. Somebody's
wants to control the number of emails from the French organization. Now the French organization emails, and they only will go to the people who have decided to join the French organization, and that's the end of this conversation, I think. Definitely yes. Saakko Mikko sieltä sitä yhteyttä? Mikon pitää varmaan käynnistää tietokone uudelleen. Okei. No niin. Sä voisit kirjoittaa chattiin, Mikko, niin voimme lukea sen. Se nyt lähti pois. Okei, nyt se lähti jo. Eli tällaiset, itse asiassa tämmöiset huolet, joita niin kuin synnytetään sellaisista asioista, mitkä eivät ole huolia, on minusta huolestuttavaa. Joo. Aivan oikein. Siinä mielessä niin kun, nyt kun yritetään luoda tällaista, että luodaan tätä niin kun USP:n toiminta- ja vaikutusmahdollisuuksien takaamista asianmukaisella tavalla, niin eikö se ole erittäin tärkeää? Ja sitten jos tämä viesti tai kysymys tulee alueen, tulee esille, että tämmöistä niin kuin epäillään jotakin tämmöisiä asioita, niin mun mielestä on siinä mielessä aika surullista. Yes. Me halutaan luoda semmoinen uusi juttu, joka nyt hoitaa tämän ja pistää takaisin ulkosuomalaisparlamentin sille kuuluvalle paikalle. Yeah. The chair of the meeting wanted to just point out that we shouldn't really dwell on what could happen and what we may do that's wrong and so forth, but to try to get the new thing to work. I mean, we found it. We think we have found a way to continue the work of the Finnish Expatriate Parliament. And it certainly took us a long time to come to this conclusion, and we have had no activity for several years. So we are sort of dying to get to work, and now when we have found a way to do it, I think we should concentrate and put all of our energies to make it work. And that's my message. And I can tell you that if we think that our work is done, we're wrong. There are things happening all the time that we can feel that somehow in Finland, things change there too. And sometimes the expatriate Finns outside the EU, that's how we feel, of course, outside the EU, get forgotten, get sort of like, oh yeah, oh okay, this is an EU rule, it won't work there. So I think we really need to get back to work, and this enables us to do it. Ja sitten tämä yhteistyö voi hyvin olla niin kuin hyvinkin hedelmällistä sitten jonkin ajan päästä, kun saadaan asiat kuntoon, niin myös Suomi-seuran kanssa. Eihän tämä sulje mitään pois. Ei millään tavalla. Nyt katsotaan avarasti niin kuin eteenpäin ja avoimin silmin, että nyt ollaan saatu ratkaistua tämä ongelma, missä ulkosuomalaisparlamentti on ollut. Ja nyt sille on keksitty tämä ratkaisu. Ja nyt ulkosuomalaisparlamentti voi sitten mennä niin kuin eteenpäin, ja sitten sitä auttaa tämä ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n perusta. Markolla oli tuolla käsi ylhäällä, ja sitten oliko Barbrulla? Joo, kiitos vielä. Niin halusin vielä tässä vain painottaa sitä, että ei ole todellakaan hatusta vedetty ehdotus, että varapuhemiehet halusivat Kimmo Sasin nimenomaan meidän puheenjohtajaksi tuki ry:n. Kimmo Sasi on todellakin lakimies, eikä varmasti anna meidän toimia mitenkään lainvastaisesti. Tämä ehkä selvittää kuulijoille sitten, miten tullaan toimimaan. Marco wanted to point out
that Kimmo Sasi is a lawyer and he most likely would not let us go wild and do anything illegal. So. Jag tänkte säga att som både Kari-Henrik och Hanna var inne på nu, Marko, så vi ska inte fastna i teknikaliteter här utan vi ska tänka framåt och koncentrera oss på vad som behövs för att få en fungerande megafon från oss som bor i utlandet till finländska beslutsfattare. För det finns inte på samma sätt längre. Och det är det vi jobbar för och vi kommer att följa alla GDPR-regler. Men man får väldigt gärna höra av sig till sin egen vice talman för UFP som kan föra sakerna vidare till de andra vice talmännen, idéer, tankar. Och sen hoppas jag att vi alla träffas på årsmöte i vänner till UFP i maj är det väl då sannolikt. Tack. Kiitos. No niin, olisiko vielä joillakin, löytyykö sieltä Hanna vielä chatista jotakin? Laitatko vielä mikin päälle, niin varmaan sitten olisi. Joo, täällä lukee, että jokohan Mikko haluaa ja pystyy puhumaan. Mikko, sulla on vieläkin, niin, sulla on toi mikrofoni päällä. Siis. Mikäli ei kirjoita chattiin, Mikko, niin joku voi lukea sen toisille, tai voimme kaikki lukea. Niin, vaan selvennykseksi, että Mikko Australiasta yrittää yhdistäytyä, että siinä varmasti muutama lintu on langalla. Puhu nyt, Mikko, se kuva hävisi. Ei. Ota kuulokkeet pois. Koneesta. No niin. Ei. No. Sorry. Okay. Jonkun verran jotain kuuluu. Jotain kuuluu nyt. I think we may be, are there any questions? I don't find any chats, and say if I have missed a chat. I hadn't, I got a little confused when the chats came, but they had come directly to Marko's phone. And I would say here that if Paula, did you have notes over your speech that I could translate to Marianne and others? Laitatko mikin päälle? Yeah, I can send them to you. They're just like drafts. So that's fine. I'm sure it was more the points, the years and and the thing. And I think at least Marianne has been a member forever, so she. I know her. I know, and but I think it was very, very good, and so if you send it me, in the near future, my area will get the English translation over the thing, and you can I would say to my area, thank you for coming. And please write me if you have any concerns. We will have to start thinking about what we want to push forward when we can
through the French organizations, and I would like to hear, as all of our motions that went in 2021 were done by the entire group, so they are our motions. So please let me know if you have any preferences on what I will say. Thank you. Ja sanotko tuon vielä suomeksi, koska allekirjoitan koko jokaisen. Joo, siis että no ensinnäkin mä käännän englanniksi mun ryhmälle, englanti pääkielenä, mutta sitten mä pyysin myös, että he ottaisivat minuun yhteyttä, jos heillä on joku semmoinen asia, varsinkin niistä 2021 aloitteista, jotka meidänkin alueelta tuli, ja niitä on jokunen, ja mun tietääkseni niistä ei ole ehkä yksi mennyt niin kuin eteenpäin, että he kertoisivat, mikä heitä todella huolestuttaa, että jos me pystyttäisiin ennen seuraavaa täysistuntoa ajamaan jotain asiaa eteenpäin, ottaa jotain kärkihankkeita. Mutta mun tarvitsee tietää, ketkä teistä, mitkä niistä on teille tärkeitä, ja mä voin sitten ehdottaa niitä kun me puhemiehet tavataan. Kiitos. Marksulla on siellä. Joo, no ensin Paula, mä tietenkin toivon, että lähetät minullekin nämä, niin mä voin kääntää ruotsin kielelle ja alltså jag håller helt med också Hanna om det, att jag hoppas få ut den här översättningen av bland annat Paulas tal på svenska, och sen ta gärna, tack för att ni kom, ni som är från min region, och sänd gärna andra nya frågor om hela det här också till mig, men det kommer mera information rätt snart. Tack. Markolla, oliko siellä vielä käsi? Joo, kiitos. Ihan vaan näitä chatteja kommentoin täällä vielä sen verran, että täällä on paljon tai muutamia kommentteja tästä käännöksestä, että pitääkö tässä kuluttaa kaikkien yhteistä aikaa näihin käännöksiin. Niin ulkosuomalaisparlamentin viralliset kielethän on suomi, ruotsi ja englanti, ja muistaakseni vielä venäjä. Ja moni ulkomailla asuva suomalainen ei enää puhu kauhean hyvää suomea. Eli tässä on ihan tarkoitus se, että mennään sääntöjen mukaan ja jaetaan kaikille tieto niillä kielillä, jotka on säännöistä, joita meidän pitää sääntöjen mukaan käyttää. Mä ymmärrän täysin, että tämä koko kokous pitkittyy sen takia, mutta meidän tulee toimia näin. Kiitos. Hanna. Täällä oli yksi chatti vielä. Ja se oli, että kun me oltiin sanottu ensin, kuinka tukiyhdistystä ilmoittaudutaan. Hanna sanoi, että tukiyhdistyksessä ei ole vielä jäseniä. Kuinka sitten esimerkiksi puheenjohtaja kutsuttu? No, siis me puhemiehet ollaan perustettu sen. Me ei ole vaan maksettu jäsenmaksua vielä. Me puhemiehet yhdessä Kimmo Sasin puheenjohtajan kanssa perustettiin tämä yhdistys PRH:ssa. Ja siinä meitä ei edes kaikki pystynyt allekirjoittamaan sitä perustuskirjaa, mutta tarpeeksi kuitenkin, että se on, siis periaatteessa meillä on paperilla meillä on vielä jäseniä, mutta että meillä ei ole ulkopuolisia jäseniä vielä. Kiitos. Ja tästä tulkkauksesta keskeytän nyt, haluan vielä kiittää Katja Brunettoa, joka on täällä vapaaehtoisena tekemään englanti-suomi-englanti tulkkauksen, jos jatkossa tullaan käyttää Zoomia, koska se on siinä mahdollista, Teamsissa ei ole mahdollista. Niin otetaan tämä huomioon, varapuhemiehet ja Kimmo Sasi, että jos jatkossa pidettäisiin Zoomin kautta tätä, koska siellä on tämmöinen tulkkaustoiminta. Kiitos Katja. Okay. Ja, det var ett tal om att på Zoom finns det lättare möjligheter att översätta, för vi håller väl med om att det här tar lite väl mycket tid. Men, och så var det en fråga om
vem som hade grundat det här Vänner, och det är alltså vi vice talmän 8 stycken plus Kim och Sasi, för att få en start på det. Så var det nödvändigt så här. Paula, sulla oli käsi ylhäällä jossakin vaiheessa. Joo, olisin vain tähän saman asiaan kiinnittänyt huomioon, mihin Marko jo kiinnitti, eli tähän, että Katja Brunetto on siellä simultaaniturkkausapuaan tarjonnut, että kannattaa siihen kiinnittää huomiota. Tosin vissiin Zoom on sellainen, joka maksaa jollain tavalla, ja tietysti Teamskin maksaa, mutta Zoom on ilmeisesti pienemmälle porukalle tarkoitettu maksuton versio, mutta Teams on sitten me saadaan nyt käyttää tätä Jaakon ystävällisellä avustuksella. Kiitoksia. Löytyykö sieltä vielä chatin puolelta jotakin? Hannan kuva ainakin näytti nyt jymähtäneen. En tiedä, onko yhteys jymähtänyt sitten myös. Ei, kyllä niin, no, siis mä oon täällä, mutta joo, enpä löydä, mutta niin kuin sanottu, jos joku on nyt, jonka mä jos tänne hukkunut, täällä on ihan hirveästi viestiä, täällä on niin kuin kaikkea muutakin, mutta jos jonkun viesti, jonkun kysymys ei ole, siihen ei ole saanut vastausta, niin sanokaa jotain ääneen. Paula, sulla on käsi ylhäällä. Laitatko äänen päälle taas? Huomasin chatissa, että Inka on laittanut taas, että Suomi-koulujen päätöslauselma alle 3-vuotiaiden tuen piiriin saamiseksi on mennyt läpi. Kiitos Suomi-koulukoordinaattori Maarit Hyvärisen. Eli se on ihan totta. Kiitos Suomi-koulukoordinaattori Maarit Hyväriselle. Hän on ajanut ulkosuomalaisparlamentin asiaa, niin kuin kuten sanoin, koko Suomi-seuran toimisto sen teki. Mutta tämä aloite on tullut ulkosuomalaisilta. Se on ollut ulkosuomalaisparlamentin päätöslauselma jo pitkän ajan, että 3-vuotiaat myös tulisi alle 3-vuotiaat tämän tuen piiriin. Ja nyt se on vihdoin toteutunut. Sitä on puhuttu ainakin koko 10-luku. Ainakin. Siis me ollaan Sakarin kanssa oltu ministeriössäkin siitä puhumassa. Kyllä. Ihanaa, että se on mennyt läpi. Se on hyvä. Että kyllä siinä mielessä niin kun on erittäin tärkeää, että me pidetään huolta tästä kunniakkaasta ulkosuomalaisparlamentista ja tehdään kaikkemme, tässä nyt yksi meidän toimista, eli ulkosuomalaisparlamentin tuki ry:n perustaminen, että saadaan tämä tärkeä ja merkityksellinen ja sellainen parlamentti, joka on saanut tärkeitä asioita läpi Suomen valtion hallinnossa ja päättäjillä ja viranomaisilla. Ja se on vaikuttava. Ja sitä me tarvitaan ja sitä, että siellä koko aika olisi sitten kuitenkin niin kuin aktiivisesti ihmisiä kertomassa ulkosuomalaisten näistä huolista ja ongelmista ja miten niitä voitaisiin sitten niin kuin Suomen päässä ratkoa ja hoitaa. Ja se ei tule sillä, että istutaan milloin sattuu jossakin virrassa ja sitten virta vie ja virta tuo. Ja pitää olla niin kuin ihan konkreettista, aktiivista toimintaa. Ja positiivisella mielellä. Ei sillä, että ruvetaan katsomaan, että kuka teki sitä ja kuka teki tätä ja minä olen tehnyt tämä ja tämä yhdistys on tehnyt tämä. Ei.
nyt lopetetaan tämä, että koska ulkosuomalaisuus ei kuulu kenellekään, se ei ole kenenkään omaisuutta, se on meidän kaikkien yhteinen juttu. Ja nyt tässä on mahdollisuus siihen, että saadaan nyt 2 sellaista instanssia, jotka tekee ja joilla on niin kuin lakisääteinen asema Suomessa ja jotka voi toimia ulkosuomalaisen puolesta ja ulkosuomalaisen edun ajamista varten. Joo, täällä on nyt yksi ihana e-mail, johon me voidaan varmaan loppu, tai siis täällä. As a former vice speaker now living in Finland, I want to commend the founding of the Friends organization and will be happy to join if you take person members. The expert parliament is a great organization that needs to continue. Tack, kiitos, Johannes Helander. Kiitoksia. Paula, oliko sinulla vielä käsi ylhäällä vai joku muu? Jos ei tässä nyt enää mitään muuta ole, niin minä toivotan teille kaikille joka puolelle maailmaa, aamua, yötä, iltaa, päivää. Ja kiitoksia äärettömän paljon tästä lämminhenkisestä ja mukavasta kokouksesta ja tapaamisesta. Tavataan pian uudelleen. Kiitoksia.